Olen Kalle, 18 vuotta. Pelaan sähköpyörätuoli jalkapalloa, eli lyhennettynä SPT-jalkapalloa. Ja siinä edustan Tampereen Palloveikkoja. SPT-jalkapalloa olen harrastanut noin muutama vuosi. Laji soveltuu kaikille, jotka voivat käyttää sähköpyörätuoli. Laji sopii periaatteessa kenelle tahansa vammasta huolimatta. SPT-jalkapallossa viehätti eniten pelin vauhti ja pelitilanteet. Lajissa on muuten sama kuin jalkapalloa, mutta siinä on muutama eroava sääntö. Peliä pelataan sekä joukkueissa niin, että kummallakin puolella on 4 pelaajaa kentällä samaan aikaan. Joukkueessa voi olla sukupuolesta ja iästä riippumatta. Ja lajia pelataan koripallokentällä. Peliaika on 40 minuuttia, joka on jaettu kahteen puoleen. Maalialueelle saa mennä vain yksi hyökkääjä. Ja puolustavalla puolella saa olla 2 pelaajaa maalialueella. Pelipyörätuoli on muuten lähellä ihan tavallista sähköpyörätuolia, mutta siinä on edessä ja takana puskuri. Tuolissa on vöitä, jotka pitää minut kiinni tuolissa pelin aikana. Tuolin nopeus on rajoitettu 10 kilometriin tunnissa ja tuolia ohjataan joystickilla. Kaikki liikkeet, mitä tuolilla voi tehdä, niin tehdään yhdellä kädellä. Pelipallo on normaalia jalkapalloa suurempi. Treenejä on kerran viikossa. Treenissä harjoitellaan pallon hallintaa, syöttelyä ja erikoistilanteita. Kun tulee törmääminen, niin tuoli vaan vähän enemmän heilahtaa, mutta sitten kun se tapahtuu pelissä, niin sitten tulee epäsuora vapaa pohti. Tässä pitää välillä käsiä lämmitellä, kun salissa tulee kylmä. Niin se pystyy paremmin olemaan pelissä mukaan. Pystyy helpommin tuolia liikuttamaan. Ai ai. SPT-jalkapalloa pelataan Suomessa Suomen mestaruustasolla. Ja olemme siinä mukana. SPT-jalkapalloa pelataan Tampereella, Turussa ja Helsingissä. SPT-jalkapallossa hyvä pelaaja tarvitsee pelisilmää, käsisilmäkoordinaatiota ja pelin hahmottamista ylipäätään. Parhaat ominaisuuteni ovat pelin luku ja vastustajan lukeminen. On ihan mukavaa, kun tekee maalin, kun voi saa tunteen, että voi tehdä jotain. Mielestäni hyvä joukkue on sellainen, joka pystyy tekemään yhteistyötä ja joka on etukäteen sopinut kuvio. Joukkuekavereiden ansiosta on mukava piiri, jossa voi olla oma itsensä ja harrastaa. SPT-jalkapallossa vaikeinta on pyörätuolin ohjaaminen. Hienointa lajissa on peleihin pääseminen ja palloon kiinni meneminen. SPT-jalkapallo antaa minulle mukavan harrastuksen. Jos miettii lajin aloittamista, niin kannattaa tulla kokeilemaan, ettei jää hienosta lajista paitsi. Meidän seurallamme on pelituoli, joten sitä voi tulla kokeilemaan.